No, noin se sorrokin vede oma karsina. Oma karsina. Sinne mamma tuli. Oma karsina. No tulee. Mamma tulee. Täällä jo ollaan karsina. No niin. Äiti tulee sinne. Hei. Ei sä nyt oo tulossa sieltä. Etpä takaisin. No niin, takaisin vaan. Hei, mammi. Hei, Zorro. Takaisin. Ei oo kuin loppu. Ainakin mammilla oli. Niin, kato, kun mulla on loppu. Me otettiin toissapäivänä, niin mä olin Omin kanssa vähän aikaa ilman Satulla, niin otettiin tuo paikka ja Vivi. Ainoa paikka, mihin mennä, niin oma karsina. Niin Vivi, toi Laisa, kun käppäs kunnolla, niin, hei, Jaha. käppäs kunnolla irrottelemaan maneesi. Se veti kuule semmosia pukkipyppyjä ja ihania, se oli ihan onnessa. Avata rottiin. Kyllä kuule oli avata, sieltä tuli tälleen.